Mä luulen sekin, eikö nyt se DDS ollut sekin Ari? Vittu. Miten, onks niillä teippejä noin listaa? Ja jos nyt 2 jätkää on, sä meitä vastaan. Mikä kunnon numerit sä otat? Mulla on Harmis Fyry, New Crystal siellä, Vippi, Ariltoppi, Veräks, Kirtti, FKP, DDF. Mennäänkö ottaa koko paskariskiä? Mennään sit mäkin ihan rauhassa. Tää on mun vikasetti kallista tosiaan. Jos mä sen tommosella paskalla kustaa, niin se on sit sanaa mulla. Ei tommosella. Jos kustaa, niin kustaa sen takia, että sä et osaa sit vaan pelata, koska mä oon joku noin. Siis tehdään, että ne ottaa TP heti, kun ne näkee just tossa tonkin käärissä. No siinä päästä. Eikö nää niinku skareda yhtään? Kyllä nyt saa sit tankattua, jos on joka freeslaus. Ines kyrpäänsä jakaa. Niin mun Ineksellä on havita massiivinen kyrpään. Sanoisinko telätään? Sanoisinko vittu tää peli osaa toimia? Mä menen sinne vähän reisään. Mulla on teillä kyllä pois, en mä kuole sinne. Eikö minä? En mä sit tuo aina. Ines kuulijaan jakaa. Täällä ei oo ketään. Onpa. Ei sulla teippiä mukana. Onpa. Onko Sulla nää? on teippiä. Häh? Oho. Mut maketaavasti taisi olla väärät. Eikö mä tein mun tarkoitus vahingossa? Mä teippasin jonkun vitu blowboy jätkä sieltä tälleen vittua. Ei teippaa toi jonkun blowboy jätkä siellä. Hei, mä en tiedä missä mun targetti menee. Mä pystyn teleen se luo. Mitä se on? Pollaa mua, sä pääs mukaan. Näköjään. Mitä se on? Usko. Täällä iisteillä, mutta ei täällä oo kauheet möyt, täällä on ihan vitu. Riskereet ihan vitusti. Niin on, kun ne räkkää. Joku yrittää lurena, että on molotilla. Ei me saa niin 200 pilettyä. Mä oon täällä molotilla yksin, nyt mä en muuten uskaltanut tuolla. Hei mä teipit jonkun ahrimjätkä molotille. Tuo. Siis mihin multille? Eastille ja sitten Volcanolle. Eastille ja Volcanolle. Noniin. Mä lähden juokseen Easteltä nyt sinne. Sun pitää heittää parruihin toi yksi jätkä. Mikä sen nimi on? Big Boy Spekki. Big Boy Spekki. Tossa se ei könnyää. Tossa ihan ensimmäinen tossa noin vittu Dragonilla. Ei se missään vitu multilla. On. Kävi äsken multilla vittu Janari Kylli. Tuo, sitä petti väärä äijä. Big Boy Spekki, muka väärä äijä. Älä sinne mene, kun sille... Siis sen näki tästä äsken vitu Janari Kyrpä. No näki varmaan, mutta... Voisitko sä tulla tänne? No ei se, ei, näitä on ihan vitusti. Mä kuolen, jos mä tuun nyt multilla, kun on mun perseessä. Ei ne oo tommosia vastaan vitu Janari, ei ne oo tiimiä. Ei ne tiedä, että sä et oo niitä, tuu nyt tänne näin. No ihan samaa, tuu Tuu nyt sitten. tänne No näin. heti kun mä vittu pääsen jäistä, vittu turpas vittu kiinni tai mä lähden vittu menemään. Vittu, en tuu vittu päivä. Tuu nyt.